hirveän. Kävin tällä Pohtossa Kuomassa tässä syksyllä. Oli Kalevassa juttu, että vandaalit on käynyt paikkoja rikkomassa. Kyllähän tällä näyttää aika rikotulta joka paikka. Ei uskaltanut tuonne sisälle mennä, kun ei tiedä mitään huumehörhöjä siellä on. Tässä ulkona näytti jotakin juippeja olevan, kun tulin, niin taisi lähteä karkuun. Oulun kaupunki omistaa tämän kiinteistön ja se on ilmeisesti purkamassa tätä tässä ihan näinä aikoina. Et ei siinä mielessä kauhean isoa vahinkoa ole vandalisoinnista tullut, mutta olisin tuolla ollut ehjää rakennustavaraa, mitä olisi voinut varmaan uusia käyttää. Takaisin taisi olla se taideteos, mikä oli osaksi rikottu, mutta se on sentään viety talteen jotain.